Etsi porkkana. Tai kuulet. Mitä? Mikä porkkana? Etsi vain porkkana. Mistä? Täällä on mitään porkkanoita. Liikaa kysymyksiä. Sinut teleporttaa. Hei, oota! Mitä? Mä tarvitsen ton kokonaisen porkkana. Minkä porkkana? Se on minkä sulla on takataskussa. Ei mulla oo porkkana. Onpas! Ai tää vai? Ei! Tää? No joo. Hei, ootko nyt porkkanoita? Aivan vai? Joo. En mä tiedä, että sun portailla oli yksi. Kiitti. Se toinen ovi. Niinku noin. Joo. Okei, kiitti. Yes. Eikä. Kuka sä oot? Mä oon Kyllikki. Mitä sä teet mun kodin vessassa? Harvinaisen hyvä kysymys. Näetkö mä sut rautatieasemalla? En mä tiedä. Nyt, mitä sä teet tää? Se porkkana. Mä etin sitä porkkanaa. Sä et kuule eti mitään Ei kun porkkanaa. mä etin. Täällä on pakko olla joku vihje. Se on täällä jossain se porkkana. Sä lähet ulos. Se on täällä jossain. Ei! Sä lähet. Ei se on täällä jossain se porkkana. Sä lähet ulos. Ei! Oh. Missä se voi olla? No niin.